Eli moi, me nyt siis lähdetään. Joo, mä istun täällä pulkassa. Niin, ja mä vedän Leonaa ulos. Tää on sitten rikki, Leona, tää kahva. Tää rikki on kahva. Eiku kahva on rikki. Niin mä tiedän. Eli nyt me lähdettiin. Ja tossa on siis mun kuori. Mitä? Ja tuolla on siis toi Leona. Haittaaks vaikka sun koko pää näkyy, mut sun mitään muuta ei nähnyt. Tai siis sulla näkyy vaan suuta ja nenää vähän. Tai me siis kysellään tosi paljon kaikkia toisilta. Me ollaan siis kävelemässä. Joo. Joo tässä. Äiteihin kuuluu se, että me annetaan se pääsiäislahja. Niin. Me ei vielä tiedetä kenellä on. Ja huomenna kuvataan käyks